Hyvät naiset ja herrat, hieno Ahlgren! Kiitoksia. Kiitoksia. Aivan uskomaton, yllättävä kyky. Pakko kysyä, ketä nämä on nämä apupojat tässä? Ei näitä keskilahjakkaita työttömien muusikon planttuja löytyy vaikka mumma tunnelista, niin teitä minä nämä sain. Heidän nimet, lempinimet on Bingo Bango Mango ja Mango, ja minä annan ne tuossa tänne matkalle. Hieno, missä sinä olet oppinut näin hienosti, anteeksi, näin hyvin soittamaan? Oi, oli vuonna 1951, kun kuubalainen kuunari saapui Kotkan sataman ja siellä 28-vuotias Alejandro tepasteli alas laivasta ja 3 viikkoa niitä kannoja paukuteltiin. Ja sen jälkeen niitä on paukuteltu ei paljon. Kiitoksia, hieno Ahlgren! Kiitos!